Nämä tyhmät ottivat lampunsa, mutta eivät öljyä. Lamput kuvaa, kuulkaa, Raamatussa Jumalan sanaa. Se kuvaa tätä Raamattua, tätä opetusta. Taivaan tiestä. Taivaan tie on tämän näköinen myös. Jos et ole tiedä, se on tämän näköinen. He kyllä oppivat sanan kirkoissa, oli siihenkin aikaan sanan julistusta, mutta kun tämä lämmin Jumalan läsnäolo, ihmet ja tunnusteot, Jumalan ilmestyminen seurakunnassa alkoi laantumaan, oli vaikeuksia ja siellä alkoi tulemaan esille myöskin tämä tyhmä vaikutus, tyhmien vaikutus, jotka eivät välittäneet sen enempää. He kyllä sanaa heillä oli liturgiat, heillä oli ne struktuurit. He sanovat yhdessä, me uskomme Jumalaan ja niin edelleen. He kävivät ehtoollisella ja ne jopa kasto tukkansa, että pääsisivät Jumalan valtakunnan perillisiksi. Mutta he eivät menneet kasteelle niin kuin pitää. Alkoi kaikki nämä asiat tippumaan pois vähitellen. Tämä Jumalan sana, minkä he olivat ottaneet mukaansa, menetti arvonsa ja vaikutuksensa, koska heillä ei ollut öljyä. Öljy kuvaa Jumalan pyhää henkeä. Siinä on muitakin kuvauksia pyhästä hengestä eri luonteilla, mutta tässä se kuvaa pyhää henkiä. Ja kun sana ja pyhä henki saa meidän sydämessämme asua, niin taivaan liekit alkavat nousemaan. Ja meistä lähtee valo pimenevään maailmaan. Ja sinä kun kävelet siellä, niin sinä voit näyttää valoa muillekin ihmisille taivaan tielle. Siis tässä on kysymyksessä se, oletko sinä elävä kristitty vai oletko sinä vain muotokristitty? Nämä tyhmät ovat niin sanottuja muotokristittyjä. Ja jos ei tätä uskalla sanoa tänä päivänä, niin silloin me teemme syntiä. Meidän uskottava sanoa asiat niin kuin ne on. Ei riitä, että sinulla on hiippakunnan leima, vaikka se sitten olisikin niskaan laitettu mukaas elämäsi taipaleelle. Niin hiippakunta ei auta sinua. Sulla täytyy olla Jumalan sana ja pyhän hengen läsnäolo elämässäsi, että sinä voit kestää ne vaikeudet ja kiusaukset ja koettelemukset, mitä tulevat sinun eteesi. Tätä joutuu seurakunnat kokemaan. Mutta siellä on ymmärtäväiset, he erottuivat sieltä tyhmistä sillä tavalla, että he säilyttivät kaikki näiden vaikeuksien keskellä, marttyyrian keskellä, he säilyttivät uskonsa, koska heidän mukanansa oli pyhä henki. Ja pyhä henki innosti heitä ja kannatti heitä eteenpäin. Aika menee eteenpäin ja sanotaan, että yljän viipyessä heille kaikille tuli uni. Huomaatteko, aikajakso on tässä. Nyt odotettiin, eikä tapahtunut mitään. Eihän se Jeesus tullutkaan. Missä nyt meidän Jeesuksemme on? Ja he alkoivat kuuntelemaan toista saarnaajaa. Ja kun rupeaa kuuntelemaan sitä saarnaajaa, joka on tässä maailmassa. Menen vaistumaan sinne televisioon eteen, kyllä tulee hyvä ohjelma. Siellä tulee vanha suomalainen filmikin vielä kaikille. Mene nyt vaan nukkumaan ajoissa. Ei sun tarvitse nousta niin aikaisin aamullakaan. Nuku vaan sen yhteen kahteen, että aika kuluu. Sitten kerkeet tehdä jotakin kivaa sinä välissä. Ja niin edelleen. Uni valtaa, seurakunnat jää pois, kokoukset jää pois, Raamatun luku jää pois. Rukoukset. Sulla ei mitään muuta kuin muisto, vaan oli ihana aika, kun minäkin täytyin pyhällä hengellä ja minäkin profeetoin ja minäkin olin voiman alla. Nyt on se aika ohi. Oi voi ihana, nukutko sinä hengen? Onko hyvä penti? Tuppas, tuossa on hyvä paikka, tuossa on hyvä nukku. Tää, se on semmoinen seuraava, se on hyvä pehmeä peini kuule. Siellä on hyvä istua. Niin kuin mä kerran saarasin tässä ja yksi kuulija nukkui, niin mä menin sanomaan, että en tiedä nukkuuko, mutta silmät kiinni kuitenkin, että oliko hyvä saarna, kun pystyt nukkumaan saarnan aikana. Joo, että se uni tulee niin helposti ja se on niin mukavaa sitten. Herra sanoi, että hei, pellolle töihin, siellä olisi hommia, siellä on viljaa, mitä meidän pitää kerätä. En mä nyt joudu, mä sain aivan niin hyvän paikan, joku voi ottaa tämän paikan multa pian, mitä mä sitten nukun. Mutta he nukkuvat, saatana onnistui nukuttamaan seurakuntaa.
Me olemme nyt keskiajassa. Mitä oli keskiaika? Se oli semmoinen aika, jolloin aikakaudessa annettiin latinaa seurakunnissa. Eihän se ole suomalaisraukka, kun kuulisi latinan saarna, niin eihän se ymmärtänyt yhtään mitään, mutta voi oli pyhä paikka ja ihmeellistä. Komiat oli kuvat ja kaikki seinillä, mutta eihän me ymmärretty mitään, mitä ne siellä puhuu, kun ne latinaa. Sen ajan lähetys, se oli sen herätyssaarna ja siihen aikaan käveli siellä kirkossa. Se oli vähän erikoinen se herätyssaarna ja se oli sellainen pitkä keppi. Ja sitten kun se näki, että joku oli nukauttanut siinä, kun ne puhuu sitä latinaa, siinä on helppo kyllä nukkua. Niin se otti sen kepin ja kopautti. Ja joskus se vähän niin kuin ei osunut oikein olkapäähän, se meni johonkin muukin. Tämä oli puhuma sitten, kun tuli kotiin. Se oli sen ajan herätys saarna. Sitten kun tuli kotia, niin silloin saat lukki katella, että jaha, ai kolme kertaa kun nukahdin, oli kolme puhumua päässä. Siis oli täys uni. Kristuksen seurakunta nukkuu, jättiläinen nukkuu. Ja kaikenlaiset pimeyden voimat vaikuttivat keskiajassa. Jopa kirkossakin annettiin kuolemantuomioita ja poltettiin ihmisiä roviolla ja niin edelleen. Hirvittävä pimeä aika. Sairauden voimat kulkivat joka puolella ja seurakunnat ja kirkko oli aivan voimaton. Tämä ääni, joka tässä sanotaan, yö sydänä kuului huuto, ei tarkoita, että meidän nyt pitää kuulla sitä huutoa, odottaa sitä huutoa. Se on kaikunut jo satoja vuosia. Ensimmäiset äänet kaikui siellä Wittenbergin torilla, missä oli pieni puukirkko, joka piti pönkittää, että se pysyi pystyssä. Niin siihen yö Lutteri ne teesinsä, Lutteri katolisen kirkkoon nähden. Ja silloin alkoi niin sanottu uskonpuhdistus, eli neitsyet alkoi heräämään hengellisestä unesta. Seurakunta alkoi heräämään. Ja nyt kun se herää siellä, niin se alkaa katselemaan ympärillensä tilannetta, minkälainen on tilanne. Aloittiin kyselemään toisistaan, että mitä tämä homma oikein on, kuka tuo paavi oikein on ja mitä hän edustaa? Mitä kardinaalit ja nämä piispat oikein edustaa? Ja ne huomasivat, että siellä on miehiä, jotka ovat lampaita, eikä susia lampaiden vaatteissa. Minä puhun näin suoraan sinulle, ettei sulle jää mitään epäselvää siitä, mikä on kuullut kristillisyys. Me emme voi sanoa tervetuloa niille opeille, mitä kuolleessa kristillisyydessä on. Me voimme vaan sanoa tervetuloa Jumalan hengelle ja Jumalan sanan totuuksille. Kun Jumalan sanan totuus tekee meidät vapaaksi. Jos olet vapaa olla, niin ota vastaan Jumalan sanan totuuden. Ja sinä tulet todella vapaaksi. Ja sinulla on valta muuttaa hallelujaa ihanalla uskossa Jeesukseen. Se toimii sittenkin. Niin kuin veli, joka tulee tänne ja todistaa, että sieltä alkoholin syvyyksistä Jeesus löysi hänen ja nosti hänen pelastuksensa. Valtavaa. No niin, siellä keskiajan keskellä. Sitten alkaa tämä herätys ja keskustelu, kun ne näkee, että toisilla on tulta. Siellä tapahtuu ihmeitä, siellä tapahtuu tunnustekoja. Jumalan seurakunta alkaa toimimaan niin kuin kirjoitettu on. Sokeat saavat näkönsä, kuurot kuulevat, rannat kävelevät, jopa kuolleet heräävät. Alkaa tapahtumaan Jeesus ihmeitä. Oletko sä nähnyt koskaan ihmettä? Nostapas kätesi. Siellä on miehi, joka on nähnyt ihmeitä. Ja siellä on. Ja täällä on. Ja siellä on. Kiitos Jumalalle.